Morjens, morjens. Missäs me ollaan ja mikä meininki? Eli täällä ollaan uuden Kaarinan Motonet-korjaamon avajaisissa ja meininki on todella hyvä. Joo. Ja tässä on tosissaan Johanna Helle, toimitusjohtaja ja uusi korjaamoyrittäjä Motonet Kaarinasta. Ehdottomasti kannattaa tulla. On uudet ja vanhat asiakkaat. Nyt on hienot tilat ja ammattitaitoiset yrittäjät. Ja miltä se nyt tuntuu avajaispäivänä? Erittäin hienolta. Itse asiassa ihmisiä on käynyt todella paljon enemmän kuin mitä oltaisiin ajateltu. Alkuun tarjotut mokkapalat on loppunut jo monta tuntia sitten ja mennään sitten kahvilinjalla. Joo. Varauskirja rupeaa olemaan aika täynnä seuraavaksi 8 viikoksi. Joo. Jopa kesäkuulle on töitä. Aika kovaa. Ja, pakko on kyllä itse sanoa, että oli pakko ajattua kaikkien rakennusten takaa ja vähän huijata pysäköinninvalvoja. Täällä on oikeasti kaikki pysäköintipaikat on ihan täynnä, tänne ei mahdu porukkaa, mutta silti kannattaa tulla käymään ja katsoa, että arkipäivisiin on vähän enemmän tilaa, mutta aika kova sutina. On kyllä, erittäin kova. Ollut ihan aamusta asti. Joo. Ei mitään, lähetäpäs terveisiä siitä vielä sitten asiakkaille, mitkä on korjaamo teesit. Eli siis tervetuloa vaan kaikki asiakkaat. Saatte varmasti asiantuntevaa ja hyvää asiakaspalvelua. On ihan uudet ja siistit tilat ja tullaan palvelemaan kaikki ilolla. Kiitos. Hyvä, kiitos.